taide voi toimia niin kuin paikan näyttäjänä ja tuoda sinne sit jotain sellaista persoonallisuutta. Kuulin tästä taidekaupungin osa niin kuin meiningistä ja suunnitelmista, niin vähän skeptinen, että minkä kaltainen tässä tulee. Mutta nyt varsinkin vähän aika asuneena, niin mä oon erittäin niin kuin positiivisesti yllättynyt. Väri tekee ihan hyvää, mutta siis mä tykkään noista pienistä taidejutuista. Esimerkiksi mä hämmästyin, kun mä en ajatellut sitä silloin, kun mä kävelin täällä. Siellä oli kivissä pieniä niin kuin lasinpaloja ja kaikkea jännää kivaa semmoista löytyy, kun tuolla kulkee. Ja se, mikä on kivaa, niin niitä ei ole sotkettu noita taideteoksia. Ja mä oon erityisen viehtynyt noista pingviineistä tuolla yhden talon pihalla. Ne on kyllä ihan favoritit. Joo, ne on kivoja. Tämä on erittäin rauhallinen, lapsiystävällinen ja sanotaanko, että erittäin mukavia asukkaita myöskin. Että tällainen niin kuin yhteisöllinen, sanotaanko näin. Kyllä, tykätään. Tulisi toi talot kaikki valmiiksi, niin sitten tietysti paradisi vähän palvelutkin ja juna tulee valmiiksi. Eli vaimo pääsee suoraan sillä töihin Vantaakosken asemalle. Sitten tietysti tulevaisuudessa päästään lentoasemalle. Ei tarvitse ottaa enää taksia. Kumpaakaan suuntaan vaan voidaan ottaa juna. Ja sitten tietysti keskustaan päästään kätevästi. Se on tosi kiva toi puhaltiekuja, missä asutaan. Et siinä on tosi nätti vihreä piha ja asukkaat saa sitä itse hoitaa. Ja siksi kai se onkin niin nätti. Päiväkotihan on ja toinen tulee ja sitten toisen päiväkodin yhteyteen tulee tämmöinen kerhotila, joka on sitten suurempi, eli on monien asuntoyhtiöiden yhteinen. Minusta ainakin on vähän kokonaisuus tämä junayhteys, tästä pääsee hyvin kehärataa kulkemaan ympärit nyt kaupunkiin ja lentokentälle. Ja sitten tämä luonnonläheisyys, tähän jäi iso luontoalue vielä tätä koskematonta metsäaluetta. Ja sitten niin siistiä taloja tulee tänne, että tämä on kyllä ihan sillä tavalla viehättävää.